Tänään meillä on tosi jännittävä aihe ja sitten myöskin keskustelija, nimittäin aika suorasanainen Teija Ruokamo keskustelee meikäläisen eli Jari Larun kanssa väärästä ja oikeasta tiedosta, mikä on pesiytynyt tähän politiikkapuheeseen myös ihan tässä meidän Oulun ja Oulun seudun alueella. Aika hurjaa väittämiä on esitetty, eikä vaan Teija? Joo, kyllä. Tämä viimeisinhän oli, että koulussa ollaan virkattu pippeleitä ja pimppejä ja ilmeisesti nyt tämä on niin kuin selvinnyt, että tämä ei pidä paikkaansa. Ja tämä on ollut nyt niin kuin sitten ihan julkisessa keskustelussa tämä väite ja suusta suuhun siirtynyt. Että tämä oli nyt tämä viimeisin minun mielestä, mikä uutisoitiin Kalevassa. Ja rehtori kiisti, että tämmöistä ei ole, mutta ne on sitkeitä väittämiä nämä, Kyllä. että on tätä pervoilua ja hurjastelua kouluissa, vaikka kouluissa toimintaa ohjaa velvoittava opetussuunnitelma. Tuossa on myös seksuaalikasvatusaiheita. Kyllä, mutta tuskin käsitöissä. Toki kyllähän kaikki voi olla mahdollista. Eräässä koulussa oli kuvattu OnlyFans-sisältöä ja tämä oli ihan totta. Että aina Mutta se oli toisen asteen oppilaitos. Ei peruskoulu, ettei tule juoruja tästä. Joo, tämä korjata, kun ei ole tästä kuullut, mutta siitäkinhän tuli seuraamuksia, että ei siellä toisen asteen oppilaitoksissakaan ihan kaikenlaista voi tehdä. Mutta kyllähän se on hyvä aina selvittää se lähteen, niin kuin mennään lähteen äärelle, että voidaan selvittää, että onko tämä totta vai ei, ja mitkä tukee tätä väittämää ja mitkä ei. Ja tätähän meidän pitäisi niin kuin politiikassa harrastaakin, että vaikka tietenkin mä ymmärrän, että tämmöinen dialogihan on herkullista, että mitä enemmän käytetään tämmöistä alatyylisiä termejä ja muita sopimattomia asioita keskustelussa, niin sehän herättää huomiota ja se leviää, että ihmisiä kiinnostaa tämmöiset poikkeavat asiat, mutta asiallistahan olisi aina selvittää se lähde, että onko se niin kuin totta. Kyllä, ja sitten asiallista olisi myös se, että jos on kuntapäättäjä tai pyrkii kuntapäättäjäksi, niin ainakin itse olen päättäjänä, ja teidän kanssakin kun oltiin toissa kaudella valtuustossa, kun Teija kävi vähän katselemassa muolimmoa välissä ja nyt pyrkii uudelleen, niin opin teidänkin tuntemaan semmoisena, että pikkusen kurkataan myös niihin esityslistalla oleviin esityksiin, mutta katsotaan myös vähän niiden taakse. Mä muistan ryhmäkokouksen vuonna Kivi ja Keppi, jossa Teija puolusti henken ja veren niin kuin faktoja, jotka on tarkastanut, jotka poikkesi pikkusen esityslista asiasta, mutta ne oli faktoja. Ja ne faktat oli niin tiukkoja, että se johti erimielisyyteen, niin kova erimielisyyteen, että Teija erotettiin valtuustoryhmästäkin vähäksi aikaa. Joo. Se oli aika jännä juttu. Joo, eihän ne tavallaan ne faktat ollut periaatteessa syynä, vaan en lähtenyt ryhmäkuria. Syynä oli just tämä asia, että minä olin kaivannut numerot ja ne oli faktaa ja ne oli kuitenkin niin kuin oikeista lähteistä, niin minulle tämä totuuden palvelu on tärkeämpää joskus kuin oma etu. Ja tai oikeastaan aina. Että se rohkeinen sanoa, että mähän olen siis tiedeviestinnän maisteri ja mullahan on tausta tässä niin kuin faktojen kaivelussa ja mä oon saanut siihen ihan koulutuksenkin. Ja toki ehkä tämä on mennyt niin päin, että ehkä se on ollut ensin minussa se luonteenpiirre, että mä haluan kaivella numeroita ja tarkastaa niitä ja mähän rakastan Exceliä, niin ehkä se tuli niin päin, että ensin mulla oli tämä intohimo ja sitten minä kävin vielä sitten siitä tämä tutkinnonkin, että onhan mä tietenkin muitakin asioita opiskellut, mutta tämä nyt johti siihen, että faktat kiinnostaa, mutta näin myös sinua kiinnostaa faktat. Se väännö, mikä silloin oli, ja jätin itsekin sitten siihen ryhmäkokouksen pöytäkirjaan eriävän mielipiteen, onko se kirjattu sinne kirjoihin ja kansiin, mutta minun mielestä se oli vähän ehkä väärin menetelty, mutta ei mennä meidän ryhmän syvyyksiin ja menneisyyksiin, on mennyt, että katsotaan tulevaa, mutta kuitenkin tämä on tausta, eli Teija suhtautuu numeroihin tiukasti, että ne kertoo asioita, ja siinä mielessä mä ehdotin sitten Teijalle tätä keskustelua, kun tuolla, oliko se Oulu ja Oulun seudun politiikkaryhmässä vai missä, niin siellä eräs puolue etukäteen julistautui, että he eivät sitten seuraavalla valtuustokaudella tee tietynlaisia päätöksiä kouluverkkoon liittyen, niin Teija sitten siihen kirjoittamaan, että eihän tämä nyt näin voi mennä, että
pitää esittelijä esitellä asiat, kertoa lähtökohdat ja sitten katsotaan, miten on. Niin tässäpä kaikkia hyvää jutun juuri. Joo, kyllä Että, se tavallaan, että jos ankkuroidutaan jo ennen kuin meillä on tutkimustietoa ja faktoja ja numeroita ja lukuja, koska mehän tiedetään nyt faktana se, että lasten määrä laskee merkittävästi. Ihmiset on muuttaneet elintapoja ja perheiden koot on pienentynyt. Ja tämä on fakta, tämä me tiedetään. Ja se tulee vaikuttamaan jollakin aikataululla mä laitan myös tuohon meidän... kuvaan, jos se tulla tuohon. Nyt näkyy jotenkin hidastavan mun selani. No niin, tuossa näkyy tämä tylytilanne. Ja sehän tulee vaikuttamaan myös siihen, että... Sano vaan. Niin, vaan käytännössä vuoteen 2030 mennessä, niin vaikka tuo pikkusen elää, että katsotaanko sitä väestösuunnitteen, maankäytön toteuttamisen saman väestösuunnitteen vai reaaliaikaisen tilaston varassa, kun me tiedetään 0-6-vuotiaat, jotka tulee kouluun tuolloin, me tiedetään ne nyt, ne on syntynyt jo. Niin Joo, vaikka se 500 oppilasta suuntaan tai toiseen, niin tuo miljoonamäärä on hurja. Kyllä. Se on vähän niin kuin mykistävää suorastaan toi tilanne. Joo, kyllä. Tämä on se tieto, mitä me tiedetään. Mutta me ei tiedetä niitä muita. Me ei tiedetä, palveluverkkosuunnitelma oli käsittääkseni vuodelta 2022, mitä oli suunniteltu, niin kuin viimeinen, missä ollaan jotakin kaavailtu. Ja sen jälkeen sitä on päivitetty. Onko oikeassa? Joo, on. Se on nyt päivityksessä. Tämän hetken lautakunnasta on nähty siitä preview-versio, mutta oululaiset mustapukuiset miehet ampuu seulaksi, jos siitä lausuu yhtään mitään. No niin, ei sanotaanko, että se oli ihan semmoinen, että se on valmisteilla. Sen verran sitä voi lausua. Ja on se sanottu julkisuudessa, että se tarkoittaa merkittäviä resurssileikkauksia. Jos valtionosuudet laskee 29 miljoonaa euroa, niin teikäläinen Excelin rakastaja, niin laskepa sisäisellä Excelillä, mitä se tarkoittaa käytännössä. Uskallatko etukäteen sanoa, että ei kosketa kouluihin? En uskalla sanoa. Joo, kyllä se tulee vaikuttamaan, että tietenkin niin kuin, tiedän sen verran taustoja niin kuin entisenä päättäjänä, kun olen ollut kuitenkin aikanaan mukana niin pitkään, että siellä on jo tehty aika paljon rakenteellisia muutoksia, että tavallaan jos ajattelisit, voiko ne säästöt ottaa siitä, että tehdään jotakin rakenteellisia muutoksia, niin mä voisin kuvitella, että niitä on jo tehty niin paljon, että mä en tiedä kuinka paljon siellä enää olisi siellä otettavissa. Että tullaan todennäköisesti miettimään, toki pitää laskea, että mitä säästöjä sitten, jos vaikka joku koulu joudutaan lakkauttamaan, niin sitten pitää huomioida kaikki kustannukset. Meillähän jää, tavallaan kun mehän ei katsota, kaupungin budjetissa on ongelma, että me ei katsota sitä kokonaiskuvaa, että meillä on eri budjetista. Jos tavallaan koulu lakkaa olemasta, niin se lakkaa olemasta vaan siltä tietystä siilosta, että se koulurakennushan sinänsä jää. Sinne jää edelleen ne ylläpitokustannukset ja kaikki muu, ellei sitä saa myytyä jonnekin niin kuin muualle, mutta tavallaan se rakennushan jää olemaan. Ja silloin se jää sinne tilakeskukselle ja se on edelleen kaupungin budjetissa, mutta sitten se on siellä eri siilossa. Että tietenkin tämmöinen niin kuin kokonaisuus pitäisi nähdä. Ja sitten tietenkin koulukuljetukset, tuleeko niitä, tuleeko jotakin kustannuksia ympäristöön, pitääkö tehdä uusia alikulkuja ja tietenkin nämähän osa kuuluu sitten ELYlle, että ne menee sitten taas sieltä. Tämä on tämmöistä palaveria. Se on hyvin monimutkainen ja sitten sitä hämärtää vielä se tosiseikka, että 2.2 palveluverkkosuunnitelmassa tai millä nimellä sitä sanotaan, niin siellä on tehty jo tappokytkin suurimmalle osalle pienistä kouluyksiköistä. Eli niillä on tämä, että jos oppilasmäärä on tietyn kokoinen, niin yksikkö säilyy ja jos se laskee sen alle, niin se on jo valtuuston tekemä päätös, eli siihen ei enää palata. Se tuntuu osalla keskustelijoista olevan hukassa, että on jo tehty näille niin sanotuille kyläkouluille ratkaisu. Seuraavat tarkasteltavat kohteet on kaavoitetun alueen varhaiskasvatus- ja kouluyksiköitä. Ja jos halutaan, että niihin ei kosketa, että on joku syy, ja se valtionosuusmäärä, se 20 miljoonaa tai 30 miljoonaa, millä välillä se liikkuu, siirretäänkin ryhmäkokoihin ja opetuksen laatuun, niin ihan vapaasti, mutta
Ainakin minun pitää sitoa siinä kokouksessa, että Mm. jos pakotetaan äänestämään sillä lailla, niin se ei, semmoista maailmaa ei ole, missä otetaan 20 miljoonaa lapsilta. Meillähän nyt on ongelmana monella se, että meillä on näitä suuralueita, jossa on näitä jättikouluja, ja siellä on taas sitten niin päinvastainen ongelma, että siinä on niin paljon tulijoita sinne kouluun, että ne alueen omat lapset, tämä on ollut meillä jatkuva ongelma Oulussa, siis viimeiset varmaan 20 vuotta. Huonoa kaupunkisuunnittelua. Niin meillä on tosiaan nyt tilanne se, että saattaa olla perheen lapset joutuu olla eri koulussa. Mulla on omatkin lapset ollut koulukuljetuksissa, vaikka koulu on 200 metrin päässä, ja että ne on kuljetettu Patamäkeen ja vaikka minne yritetty, että pääsee niin kuin muihin tiloihin. Ja ollut kaiken maailman viipalekouluja ja hyvin erilaisia ratkaisuja. Että meillähän on niin kuin jatkuvasti ollut tätä ongelmaa ja meillä tulee jatkumaan tämä ongelma. Että niin kuin siksi, mikä mulla itsellä on, niin kuin miten itse ajattelen 3 lapsen äitinä, niin että ne pikkukoululaiset, niin niillä jotenkin mä suojelisin niitä, että isommat... Lähikoulu, niin. Aluekouluperiaate. Joo, just niin eka-tokaluokkalaiset, niin ne on niin pieniä ja niillä on vielä tämmöinen niin kuin mahdollisesti tämmöinen iltapäiväkoulu tai kerhotarve, että varsinkin niin kuin ekaluokkalaiset, ne on aika pieniä olemaan pitkään yksi, että siellä voi keksiä kaikenlaista nimimerkillä kokemusta on. Niin, pikkujäynää voi tapahtua. Vähän hassuja juttuja. Me katsotaan kelloa, kun puhuttiin, että 10 minuuttia, me ollaan 12 minuutissa. No näin se menee. Näin se menee, niin oli pikkusen puhetta, katsotaan noita tilastoja ja tietokantoja, mitä on, mutta epäilen, että pitää ehkä siitä erikseen tehdä tallenne vähän niin kuin jatko-osa. Ketä kiinnostaa, niin mä voin esitellä niitä vipusia ja kuusikkokuntavertailuja ja muita vastaavia. Joo, kyllä. Joo, ja ehkä me voidaan sen verran asiaa niin kuin viitata, että sä voit vaikka myöhemmin niitä esitellä, mutta me keskusteltiinkin ennen kuin me aloitettiin tämä nauhoitus, niin keskusteltiin, että mitä me ollaan käytetty tietolähteinä. Ja mä kerroin, että mä oon käyttänyt tätä tilastollista vuosikirjaa, ja koska mä oon nyt ollut yli 4 vuotta pois, niin nyt on tullut, Jari on niin kuin ansiokkaasti edistänyt tätä asiaa, että meillä on niin kuin ajankohtaista tietoa, eikä niin, että tarvitsee miettiä vähän vanhentunutta tietoa. Niin joo, se tilastollinen vuosikirja on edelleen se työkalu, mitä paljon käytetään ja myöskin esittelijät saattaa käyttää. Kyllä. Sieltä otetaan niitä lukemia. On hyvä. Se on ihan hyvä, mutta jos on vielä parempiakin, niin se on aivan eri omasta. Joo, mutta siis... sanoa, että se on niin kuin asiantuntijoiden kokoama tiivistelmä, ettei tarvitse itse enko. Mutta mä tuosta näytän lyhyesti tuon reaaliaikaisen väestötilasto. Se ansaitsee tässä noston. Vasta hehkuttanut lautakunnassa joka kokouksessa aina sieltä lausuu, että tällä alueella sen ja sen verran, niin pistän tuolta näkyville toinen selain, niin mä käyn paukaisemassa sieltä Eli täällä kaupungin tunnusluvussa on väestökehitys, taitaa olla tämä PI-näkymä. Näetkö sä Teija tämä? Joo, täällä on kyllä tämmöinen, että syntyvyyslaskerahoitus hupenee. Ahaa. Tämmöinen teksti. Aina siihen vaan, joo. Ehkäpä tuon linkin siihen, niin mä saan mä vähän näköjään opettelin tätä. Nyt sä näet tämän PI-näkymän. Näk. Eli täältä me voidaan ottaa koko kaupungin tasolla ikäluokka, esimerkiksi 06, eli ne syntyneet. Tästä näkee, että se ei aivan ole nousukäyrä tässä. Tästä mä pidän. Joo, mä arvasin, että sä tykkäät tästä. Sitten otetaan väestöalueita, otetaan tämä teikäläisen valtakunta, eli Oulusalo tuosta. Oulusalon käyrät, ja otetaanpa Oulusalo tiipulaiset, kun ne täältä tuolla on. Noin. Tästä näkee, että ei se sielläkään kasvusuunnassa ole tuo. Ja tässä on semmoinen vähän niin kuin harha, jos katsotaan vaikka kuusikkokuntavertailusta tätä, mä palaan takaisin tuohon selaimeen, ei tästä jauheta enempää, kun meille muuten kukaan jaksa katsoa, niin Oulussa on se 2000-luvun alkuvuosina on se Nokia-kasvu. Taittuu nyt, mä katson tilastokeskuksen pitkän aikavälin väestösyntyvyys näitä käppyröitä. En ole saanut uudelleen näkyville enää, koska pitää itse asetella sinne. No nyt on vielä tuo Oulunsalon jako päällä, että oliko sulla tarkoitus pyörätä? Se jäi tuohon. Otetaan pois kokonaan tuosta häirittämästä. Noin niin näyttää. Niin se
muilla kaupungeilla ei ole niin hirveän näillä vertailukaupungeilla, esimerkiksi OAJ-sivistyskuntakoneessa ei ole yhtä semmoinen jyrkkä lasku, niillä laskee, mutta se ei ole niin jyrkkä, kun niillä ei ole niin jyrkkä nousukaan. Jossakin Niin, että Jyväskylässä siinä, tai joo, muussa. kyllä. Joo, joo. Että siinäkin pitää Mä vähän olen niin kuin itse asiassa käyttää palannut tätä. silloin 2004-2005 tänne tekemään lapsia tänne Ouluun sieltä Sä Helsingistä. olit just siinä Niin mä oon nyt nousussa. ollut itse siellä tilastoa Mm. nostamassa. Ja taisi Sama olla se on sullakin ne meilläkin. lapset siihen. Joo, me ollaan Joo. syyllisiä tähän Joo, kasvupiikkiin ja sitten, mutta kyllä. on leiviskämme hoidettu. Nyt on toisten tehtävä Joo, me laittaa ollaan tehty oma kasvuun. osuus. Että Kyllä. se niin voitaisiin olla positiivisesti teidän kanssa yllättyneitä keski-ikäisiä, sitten nuoriso, laittaa sitten kasvukäyrät uuteen kulumaan. Joo, kyllä. Voi Joo, olla mä itse asiassa tänään just, avain tai jotakin, jos mä oon just tänään tein tonne TikTokiin ja Facebookiin ja varmaan Instakin jaoin sen, niin tämmöisen videon siitä aiheesta, että syntyvyystä innostaakseni. Mutta kerroin Joo, vaan siis myönteisiä asioita lapsista, että ettei tämä dialogi aina menisi siihen, että nähdään negatiivisia puolia. tai osoittaa väärää suuntaa sormella. Töki sua sillä, että mä näin sen. No niin huvitti Joo. se Joo. homma. Että nimenomaan perhe ja lapsethan positiivinen juttu, ja Oulussa edelleen on merkittävää syntyvyyttä ja merkittävää väestön kasvua. Ihan kansallisesti tarkasteltuna ei me olla syöksymässä mihinkään soramonttuun, että niin kuin ihan Joo. siinä mielessä voidaan rauhallisin mielellä, mutta se kasvu on taittunut. Ja se Joo, tarkoittaa kyllä. palveluverkostolle Joo, ikäviä asioita. globaali ilmiö, että ei sinä taistella yksin. Siitä voisi puhua toiset Kyllä, minuutit. mutta pitää varmaan nyt panna tämä niin Nyt me laitetaan tämä Oli tosi tämä homma ja palataan hyvä keskustelu. asiaan tuolla myöhemmin sitten toisessa merkissä. Kiitoksia Teija. Kyllä, näin tehdään. Kiitoksia.